Terveisiä kaikille. Tänään me käydään tosi mielenkiintoisessa paikassa Pietarissa, interaktiivisessa pienoismallimuseossa Grand Maquet Racine. Grand Maquet sijaitsee noin 5 kilometriä Pietarin keskustasta kaupungin eteläosassa. Tänne pääsee eri keinoin. Minä tulin tänään metrolla, siis metroasema, lähin metroasema on Moskovski Vorota. Ja metroasemalta Grand Maquet Racine -museolle on vielä noin kilometri kävelymatkaa. Näyttely Museo Grand Maquet Racine esittelee Venäjän alueita ja Venäjän kansalaisten elämää. Lähes 800 neliömetriä pinta-alalla sijaitseva esittely näyttää koko Venäjän kaupunkien, kylien ja alueiden yleisiä kuvia. Pienoismallimuseo on kuitenkin kaupallinen projekti. Ja nykyään se on yksityinen museo. Tämän museon luoja ja omistaja on Pietarin yksityisyrittäjä Sergei Morozov. Museo alkoi virallisen toiminnan Pietarissa kesäkuussa vuonna 2012. Yli 100 eri asiantuntijaa osallistui museon luomisessa. Ja se luomisprosessi kesti jopa 5 vuotta. Sijaitsemme vain yhdessä Venäjän kaupungissa, Pietarissa, mutta voimme nähdä lähes koko Venäjän alueita. Se on mahdollista tässä museossa. Kokeillaan yhdessä. Museon rakennuksessa on 2 kerrosta. Ensimmäisellä on kassat, kahvila, vaatesäiliö, matkamuistokauppa ja pieni katsomo, jossa saa katsella elokuvaa museon luomisesta ja kehityksestä. Ensimmäisellä kerroksella saa vuokrata myöskin ääniopastukset ja kiikarit. Grand Maquet Racine on hyvin iso pienoismalli, jossa toimii tuhansia erilaisia mekanismeja. Ja jotkut valitettavasti menevät joskus rikki. Sen takia museossa pysyvästi toimii oma korjaamo-osasto. Se sijaitsee ensimmäisellä kerroksellakin. Thank you.
kuin jokaisessa museossa, täälläkin on omat ohjeet ja säännöt. Onneksi museon omistajalla ja henkilökunnalla on hyvä humoritaju. Ja kulmassa siellä minun takana seisoo lapsen manikeeni, joka kosketti kaikki pienosmallin esineet käsillä. Tämä on kielletty tässä museossa. Toisella kerroksella on iso halli, jossa sijaitsee itse näyttely ja se esittelee Venäjän alueita ja elämää. Kaikki esineet ovat tehtyjä mittakaavassa 1-87. Siis kaikki autot, talot, junat ovat 87 kertaa pienempiä kuin reaalielämässä. Museossa saa semmoisia buklettia. Maantieteellisesti pienoismalli esittelee Venäjän maan kaikki alueet. Jokaisella alueella tässä museossa on oma väri. Siis täällä on Kaliningrad, Pietari ja luoteisalue, Venäjän pääkaupunkiseutu, eteläosa, keskiosa, Kaspian alue, Ural ja vuoret, Siberia, Venäjän pohjoisen alue, Taiga ja Kauko-Itä. Museossa näkyy Kiisisaariki, joka esittelee Karjalan alueen pienosmallissa. Täyspuinen Kristuksen kirkastuksen kirkko on rakennettu vuonna 1714. Kirkolla on 22 kupolia ja kuuluisa fakta, että kirkon rakentamiseen ei ole käytetty ainuttakaan rautanaulaa. Grand Maketrossia on interaktiivinen. Auton liikenne täällä yllättää. Tosissaan autot
täällä ja kuorma-autot näkevät toinen toisiaan. Eli käytännössä täällä ei tapahdu kolareita. Vähintään ei näy. Autot pysähtyvät punaisella, seisovat ruuhkoissa. Joko auto voi ohittaa, jos siellä on tilaa, tai antaa tila ohittamaan. Täällä on tosi paljon erilaisia kulkuvälineitä, erityisesti junia. Museon kokoelmassa on 2500 metriä rautatietä ja yli 200 junaa. Vienasmallissa kulkee jopa juna, joka lähti Pietarista kaukoitään Vladivostokiin. Semmoinen reitti reaalisissa olosuhteissa kestäisi 7 päivää. Ja Vienasmallin museossa se kestä vain 18 minuuttia. Museo on loistava idea, joka ei jätä ketään kylmäksi. On päivän ja yön vaihto. Yli 800 000 valodioodia luovat vuorokauden vaikutuksen. Päivä vaihtuu yöksi ja päinvastoin. Päivä täällä kestää 15 minuuttia. Sitten saapuu 2 minuuttia kestävä yö, jolloin pienosmallia valaisevat tuhannet katuvalot ja rakennusten valotkin.
monille tämä paikka tuntuu liian lapselliselta, mutta se on niin ihana tunne joskus tuntea itseään taas lapsena. Paljon kiitoksia huomiosta, seuraakaa kanavaa ja me palataan.